Forssassa toimiva Kutomon fysioterapia- ja liikuntakeskus Oy on talousalueen monipuolisin terveyspalveluja tarjoava yritys. Yrityksemme arvot ovat yksilöllisyys, laatu ja turvallisuus. Kuntosalillamme on huippunykyaikaiset kuntoilulaitteet, jotka on varustettu tietokoneohjatulla näytöllä, josta voi seurata, suoritatko liikesarjat oikein ja juuri sinulle sopivalla tavalla. Saat henkilökohtaisen kuntoiluohjelman, jonka suunnittelet yhdessä kokeneen ohjaajan kanssa. Lastenmaailma on tarkoitettu 6-13-vuotiaille. Pienemmät voivat nauttia liikunnan iloista vanhemman seurassa. Suosituilta ryhmäliikuntatunneilta löydät varmasti juuri sinulle sopivan liikuntamuodon. Meiltä saat saman katon alla kokonaisvaltaisen hoidon kuntoutuksesta testaukseen. Terveyttä ja toimintakykyä tarjoavat fysioterapeuttimme auttavat monipuolisesti erilaisilla hoitomuodoilla. Tervetuloa liikkumaan laadukkaasti!